tutkimuksia. Sano, että tässä on pieni tutkimus. Minä kanssa te voitte leikitellä. Ja pohdinta. Et missä ikinä nyt ollaankaan, niin katsotaan ympärille. Tämä huomio vähän vaeltaa. Voidaanko me katsoa tätä ympäröivää todellisuutta ilman, että ajatusprosesseja liikkuisi tai se, mitä tulee huomioon valokeilaan, me annettaisiin sille mitään erityistä merkitystä tai nimettäisiin mitään, mitä me nähdään. Vain puhdasta huomioimista. Ja se, mitä mä näen tätä, niin missä ikinä me ollaan, niin tässä on todellisuus. Ja tuleva ja mennyt on vain kuvitelmaa tässä hetkessä. Tämä on ainoa, mikä on. Mutta tämä todellisuus tässä, niin aivan kuin sen päälle voisi tulla sellainen kuorrutus, tai ehkä kahdenlaista kuorrutusta. Ja se ensimmäinen, mitä me äsken vähän ihmeteltiin, on se mielen kuorrutus. Se kuorrutus, että se, mitä me nähdään, niin sillä olisi jotain tiettyjä merkityksiä tai nimiä. Tai kun mä näen nyt puita tuolla, niin mä voisin, jos tietäisin sen latinalainen nimi ja muuta, tai noi pilvet, mitkä tuolla liikkuu, niin mä ajattelen, että ne on pilviä sen sijaan, että on vaan se puhdas havainto. Eli yksi kuorrutus on se meidän mielen kuorrutus. Mutta toinen kuorrutus, niin voisi sanoa, että vaikka nämä liittyy toisiinsa vahvasti, niin on mun mielestä halun tai tunteen kuorrutus. Eli me voidaan katsoa tätä todellisuutta ilman, että on ajatuksia. Mutta meidän sisällä voi olla kuitenkin edelleen sellainen joku jännitys. Joku sellainen niin kuin halu, että tämä todellisuus pitäisi olla erilainen. Tai meidän elämän pitäisi olla erilainen. Ja tätä voi tutkia sellaisen kontrastin kautta, että mitä ikinä nyt tässä näkeekään, niin riittäisikö se täydellisesti? Koska voi huomata, että jos tämä olisi kaikki, mitä me ikinä saatais, tämä ei muuttuisi tästä mihinkään, riittäisikö se? Ehkä voi huomata, että sisällä on joku sellainen jännite, ehkä se on vatsan alueella, ehkä se on rinnan alueella, ehkä jossain käsivarsissa, jaloissa, jossain on joku, mikä haluaa, että olisi toisin. Voisiko antaa tämän halun tulla koettavaksi ja antaa sen sulaa pois. Ja kuten mä sanoin, niin nämä kaksi liittyy toisiinsa. Se mielen ja tunteen tarttumiset. Mieli ehkä haluaa ymmärtää ja
se tunnepuoli haluu saada. Mieli haluu tietää, mitä tapahtuu hetken kuluttua. Joku tunnepuoli, joku meidän sisällä ehkä tarttuu ja haluu turvata. Saatas jotain, mitä me ollaan ehkä mielessämme ajateltu, että me pitäisi saada. Tätä voi huomioida, että jos me ollaan tarpeeksi pieniä, niin okei, toki se keho itkee ja se tarvitsee juttuja. Mutta siinä hetkessä kuitenkin pienillä vauvoilla on vaan tää hetki. Mutta sit kun meille tulee elämän kokemuksia ja muistoja, niin mikä tää ikinä tää hetki onkaan, niin me voidaan mielikuvituksen ja muistojen kautta rakentaa kuva siitä, että haluaisin olla nyt jossain lomalla tai jossain toisessa paikassa. Mutta jos se menneisyys leikattaisi pois, tavallaan muisti tyhjenisi, niin se voitaisi olla tässä hetkessä. Ilman niitä nimikkeitä ja ilman erilaista halua, että tämä muuttuu. Tässä oli jotain pientä, mitä voitte tutkia. Et kun elämän hetkissä, päivän hetkissä menette, niin voitteko se vaan huomioida ilman, että olette ajatuksissa, ilman, että tulee se mielenkuorutus tämän aistittavan todellisuuden päälle. Ja voitteko se olla myös sillä, että ilman hetkettäin, ilman sitä tunteen kuorutusta. Sitä, että se joku voima, mikä haluu tarttua ja muuttaa ja saada. Ei muuta kuin hyvää lepoa siinä, mikä on. Hyvää lepoa, sit kun se kuva muuttuu siinäkin hetkessä.